coming here. What is so humiliating about this? You don't see it? No, I would like to watch TV like this. No niin, otetaan nyt se kuva yle. On toivoa. Epätoivoni. 301 Tampere 10 Pikku kakkosen posti. Postin lokero 347 301 Tampere 10 Pikku kakkosen posti. Ei. Yritetään nyt kuitenkin sillä että olla hiljaa tuolla, niin katsotaan teille ei niistä syötäkään. Se on ikävää, jos ne sit joutuu tulee sanoa, että turpakiimet treenataan. Meillä on tänään oikeesti tosi kova keikka tulossa. Joillain Tää tulee ei. DVDlle. Ja me haluttais nyt rauhassa reenata. Sopiiko? Matti, viet robot. Matti, Ei kun just. Mitä? viet robot. Herra, sun rummut on mennyt ihan paskaksi. Noniin. We are the robot. Ja Randall on siellä. No ei. We are the robot. We are the robots. Odot. No niin. Sessiot on kohta käynnissä. Mitä? Ollaan menossa tänne Roden pajalle. Ikkuna suojaa, kato. Niin. Sitten yöllä varastolla jo vielä. Sieltä löytyy taas vehkeitä joka lähtee. Mikä fiilis? Tuo. Ihan. Niin lyöpä se Se on hyvä. tuohon. Moi. Moi! Kuis menee? Ottaa faijan pois. Se kuuluu. Mä huomasin jossain vaiheessa, kun sä otit sen pois. Joo, kiitos paljon, lähdetään kotiin.
niin. No niin, nyt alkoi se lekiämään. Miten tuo virveli tulee korviin tällä hetkellä? Ja sydän lyö pum pum pum. Sulla on tällainen asenteellinen väsymys tuossa hommassa. Hei, Ode. Ne ilmitä! Onks Ei oo. onks tuo virvelinnekin siirtynyt vai oliko se tarkoituksena noin pystyssä? Ei varmaankaan. No joo. Joo, no tähän niin. No jatkelepa tulee tässä. Eli se on tuossa niin varmasti versio tätä. Meillä näen mitään uudestaan. Joo. Lähet tähän Pasiaan siltä. Joo, olemassa testaa. Avoristi 7. Kattokaa kun on patasetti Pitää jostain syystä niinku... Saat zoomit ihan miten. Pitää korttia laittaa silleen, että ne kaikki näkyy. No niin. Ärsyttää vielä enemmän, kun näkee, että joku piittaa. Matti. Pistäisikö vaan kortti? Joo. Et voi väittää, että et voi laittaa mitään, koska sulla on tuolla selkeästi tuo ruutuseiska ainakin. Niin, ja toi ristimota. Oh, kummas laitat? Mä mietin. No kun sama saa pisti. Joo. No niin. Pane kohta tulee patakku. No enää nyt ottaa henkilökohtaisesti. Tulee kohta runtuu, jos Tästä tulee nyt sit Terapia. Tuliko se nauhalle? Mitä? Sanos nyt. Niin. Mitä? Enkö sano? Eero sen sano. Mitä? Ei. Kuka sen sanoo? Tuliko se äijä kuvaa? Nyt se lähtee sinne korjaamaan. Ne läks heittää keikkaa siinä, mutta sitten niin Pressan Kati oli viimeinen biisi, piti vielä soittaa, niin niin työväen kulkuet tuli. SDPn kulkuet tuli siellä, soitti kaikki. Ei voinut mitään muuta antaa. Okei. Mitä sä nyt sitten ajattelet, oli niinku SDP tämän kaiken jälkeen? Minä? Niin. Vanurista.
paremmin kuin edellä. Mestarin areena. Nyt lähtee. Lujaa. Rettu. Ketkä vaihtaa? Mulla tuli yksi pien moka, mutta mä en usko, että sitä huomaa kukaan. Se oli niin... Mikä se sua sisällä? Minkä? 13. 22 yhtä. Sitten kun ei mennä pysty soittaa, kun äijä kikkailee siitä. Kikki ja kaikin. Nostatte sitä. On upgradeattu versio tyhjän ristin välisoolosta. Olemme oppineet tiluttamaan. Meillä on kaksiäänisiä sooloja. Se oli siinä. Nyt on kitarat on purkissa. Mitä Retu sanoo tähän? Laitetaanpa kää lauluja. Ihan hyvä homma. Aika tappaa. Asia. Joo. Tuhota ja polttaa. Siinä se on. Cat Rabbits. Ei. Tässä minun edessäni on näky, joka muistuttaa minua jostakin. Tuleepa katsomaan millainen näky sinua edessäsi. Jaa, en nyt tiedä mitä tämä muistaa. Tämä on eräänlainen asetelma. Kuulen. Tässä olen. Kyllä. Puhu. Rapsuta. Oikean puolimmaista, okei? Okay. Eero tuli. Moi. Moi. Joo, kyllä. Mitä sä taputtelet? Joo. Nyt Tässä tulee taputtelen tätä. Joo. eräänlainen asetelma. Mites sitten taputellaan? Kuuluuks mitä? Tämmöisen Bostonin karhujoukkueen maskotti. Enkä minä olekin kiva. Jee, ja Boston on hyvä joukkue. Jee. Minäkin kannatan. Anna sille turpa. Vielä on patoutuminen. Siihen se tipahti. Ei, nallekat on kivoja, mutta maskotit, niitä mä haluan pitää turpaa. Muistatko veleisyyssuudesta? Ootas vähän. Varmaan tyhjä risti tai sit toi olet Voi. kaikkialla. Tää on kyllä kivaa. Voisinko mä mettään kämmässä? Jompikumpi niistä vois Mitenkä olla tää meidän hyvä. kämmässä? Toi varmaan toi olet kaikkialla menis, kunhan vaan sanot siinä sen muutoskohan niin seuraavaksi. Joo. Voitais vetää se. Se on se Haloo, niin. easy. Yläkierre vai? Joo, ai mä ajattelin. Joo. Ja hyvä. Mulla on niin iso pää, että näin mennä mahtuu. Päät pois. Niin ja sit mulla on tosiaan kännykkä taas, voi aulus. Ja siinä tuli yksi puhelukin.
Matti on soittanut mulle. Mä sammutan nyt täksi aikana. Yeah. Mä nyt räppään sitä, älkää naurata. Frencho! Frencho! Let's go! Olen kuullut heistä. Oho, tää on aika erikoinen. Mustista valkoisiin. Mustista valkoisiin raastavista oivaviin. Kannattaisiko me huutaa siihen molempia? Olisiko siinä mitään? Mä en totte varmaan kalibroitu mun äänelle. Meillä riittää kyllä raitoja tähän Joo, biisiin. Galilei. No ei se mitään. Ja riittää raidat tähän biisiin kyllä. Joo. Niin mut siis laina, et Retu vetäis sit oikein sen. Joo, se olisi kyllä hyvä. Blop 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 blop. Blop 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 plussa. Yeah. Aivan. No niin. Ei muuta kuin lompsa levälle. Eli hana tauko. Ei! Mitähän Lierode puhuu poikien korvaan? Mitä Lesupatti? Rakensin sen muurin suojakseni pilkalta. Rakensin sen muurin estääkseni nuolet häpeän. Sen muuri vaiensi hiljaisen äänen sisältään. Tukahdutti äänen, joka vielä joskus olin minä! Paranneksi meidän astarosteni. Pimeydestä ulos valkeuteen kannettiin. Mut et kyllä tuon voi vetää uudestaan. Joo, mut se Ravella-luku kuulosti tosi hyvältä. No pystyykö sit no vedetään kerrat uudestaan. Ja nyt tulee niin putkeen, että kun tuo aloittaa varmaan. Niin joo. Mut siis, eiks toi periaatteessa toimi, että se on nyt, tossa on yksi raita ja sit vetää tuplat sinne kertsiin ja sit vetää sellaiset huulet, kun sä meinasit ne siellä. Toimii. Niin ja sitä voi leikata sen siitä pois sen. Niin voi. No tehdään sillä. Kiinnostaa. Oisko se Ei yksi? kiinnosta. Sen lailla tulen polttaa sydämeen. Antaa elämään! Lailla tuulen puoltoa. Huudatte siellä nyt vähän keskenänne, niin hei, Joo, sano vaan. kokeilkaapa huutaa sille yhtä aikaa sinne. Niin, ottakaa nyt kuvitella, että se lähtee se kohta nyt niin. Pekka, sun ääni kuuluu. Pekka, tuu vähän lähemmäksi. Tää? Vähän lähemmäksi mikkiin. Joo, no joo. Mä huutaa, mut mä huutaa. No niin, hyvä. Joo, eiköhän se siitä. Hetkinen. Joo. Mikäli se nyt kaikki merkit paikkansa pitää, niin nyt et välttämättä ihan minkään valmiudella päälle nauhoitella, mutta... Joo, No niin. valmiina. Äänitys. Okei, valmiina. Joo. Äänitys.
Oottekos siinä? Kuunnellaan se. Tulkaa pois sieltä. Joo. Mä kuuntelen täällä. Vedän sitten tyhjisen säkeestä, niin siitä on 2 biisiä vaan.